about that because the relationship is heti kun mä saavuin tänne Köpikseen, niin mä huomasin, että mun koko kehon on vallannut semmonen rauhallisuus. Ja mä oon tuossa ystävälle Veeralle, terveisiä Veeralle, niin kirjoittelinkin tossa, että mulla on vaan jotenkin niin hyvä olla. Mä oon luonnostaan aika pohdiskeleva luonne, joka varmasti näkyy näillä mun videoilla. Mutta mä oon nyt monta vuotta koittanut työllistää sitä, että mä vähän yliajattelisin vähemmän ja stressaisin etenkin tulevaisuutta vähemmän ja sitä, miten kaikki menee. Ja että koittaisi olla vähemmän kontrollissa asioista. Ja mä oonkin mielestäni onnistunut siinä, että mulla on yleisesti vähän rauhallisempi ja vähemmän ahdistunut fiilis. Mutta jotenkin kun mä tulin taas tänne, niin mulla on täällä semmonen valtava rauha. Semmonen niinku, että voi jotenkin voi siis niin hyvällä tavallaan kiinnosta mikään. Ja sitten etenkin tänään mun plääninä on se, että mulla ei ole mitään plääniä. Ei ole mitään mässyplääniä, on vain yksi ihminen, kuten Sanna Marinkin on sanonut. Niin mahtavaa. Mä haluan jatkossakin matkustaa tälleen, että mulla ei ole niinku mitään suunnitelmia. Että mä vaan tuun jonnekin ja sit mä vaan hengailen. Ja mä oon nyt istunut tässä laiturilla varmaan 1,5 tuntia. Mä oon vaan tuijottanut ohikulkevia veneitä ja ihmisiä ja lintuja ja vaan silleen niinku nauttinut. Niinku tätä pitäisi tuoda enemmän myös tonne koti-Suomeen. Tätä energiaa, tämmöistä rauhaa, tyytyväisyyttä, että kaikki, mun ei tarvi olla kuin just nyt, just tässä. Kaikki selviää kyllä. Ja, mutta katsotaan, mihin tää päivä vie mut. Ekana mä suuntasin luonnollisesti Köpiksen vanhimpaan leipomoon hakemaan herkkuja. Mä kävin siellä viime kerralla myös ja halusin ehdottomasti palata takas, mutta siellä oli pullat loppunut ja mä 0,5 tuntia jouduin odottelemaan muualla, kunnes palasin takaisin ja jouduin jonottelemaan pullaa. Mutta siinäkin oli hyvät puolensa, koska siitä jonosta mä löysinkin pari kaveria, joiden kanssa vietin sen iltapäivän. Tämä oli mun ensimmäinen soolomatka koskaan ja mua jännitti etukäteen tosi paljon, miten kaikki sujuisi, mutta kaikki sujuu oikeastaan tosi hyvin. Mä suosittelen lämpimästi soolomatkailuun jotain jo valmiiksi tuttua paikkaa ja myöskään ei liian isoa paikkaa. Ja Tanska oli mulle ihan täydellinen valinta siihen. Mua ei pelottanut yhtään ja mä tiesin, että mä voin luottaa ihmisiin ja mä tiesin, että mä tulisin myös pärjäämään siellä. Loppujen lopuksi ehkä kaikista jännittävintä oli kuitenkin matkata yksin maan sisällä. Mä menin Louisiana taidemuseoon, joka oli jo viimeksi mun bucket listillä, mutta mä en ehtinyt käymään siellä. Ja mua lämmitti niin paljon nähdä, että jengi jonotti. Jengi jonotti päästääkseen näkemään taidetta. Ja tää paikka oli kyllä sen näkemisen ja odottamisen arvoinen. Menisi ihan milloin vaan uusiksi. Mun matkat on aina kuvataiteen metsästämistä ja tällä kertaa samaan aikaan sattui olemaan myös kuvataidemessut. Ja se oli mun eka kertaa taidemessuilla ja musta tuntui, kun mä olisin ollut kotona. Yksi hyvä puoli, mitä mä oon huomannut tällä matkalla, on se, että mun netti ei toimi. Ja sen sijaan, että olisin plärännyt puhelinta, koska se ei ollut mahdollista, niin mä oon paljon enemmän lukenut mun kirjaa ja
mä oon piirrellyt enemmän ja mä oon ollut silleen niin kuin enemmän läsnä ympäristöön. Mun mielestä se jotenkin muutenkin näkyy tosi hyvin, kun matkustaa, että silloin on niin silleen hereillä, kun on silleen, missä mä oon, mitä täällä tapahtuu, kun sitten tutuissa paikoissa sitä vaan menee vähän silleen robotilailla eteenpäin, niin sen takia matkustaminen on tosi kivaa ja mä aina haluaisin ja pyrinkin tuomaan sitä samaa fiilistä takaisin niin kuin kotiseudulle. Koska se on ihana fiilis vaan niin kuin ihailla ympärilleen. Mä yövyin ihan ekaa kertaa hostellissa, mutta sekin meni tosi hyvin. Se tuntui tosi spesiaalilta jakaa 5 tuiki tuntemattoman ihmisen kanssa sama paikka 4 yötä. Suosittelenko mä soolomatkustamista? Suosittelen. Musta tuntuu, että matka-aikana mun itsetunto matkustajana ehkä ihmisenä ylipäätään on vähän noussut. Ei ole ketään, jonka kanssa pallotella ideoita tai ajatuksia siitä, että niinku mistään.